tavallaan, että tuota, mene välittömästi sinne sairaalaan ja tuota, laita puhelin hänen korvaan ja mä johdatan puhelimessa hänet uskoon. Sanoi sitten tämä henkilö, että kun se on semmoisessa hengityskodessa, että se ei pysty puhumaan, mutta mä sanoin, että ei se tarvikaan puhua, että se riittää, että kun se ymmärtää vielä, kun se on tajuissa. Ja noin meni vajaa puoli tuntia, hän soittaa ja sanoi, että nyt mä olen tässä äitini kuolinvuoteen vierellä, että nyt voit tehdä sen. Mä laitan nyt puhelimen hänen korvaan. Ja niin mä aloin keskustelemaan hänen kanssa ja kerroin hyvin lyhyesti sen, mitä Jeesus teki hänen puolestaan Golgatan ristillä, vuodatti verensä, että hän saa kaikki syntinsä anteeksi, ettei tarvitse joutua kadotukseen eikä tarvitse pelätä, kun tämä henkilö sanoi, että kun hänen äiti pelkää niin mielettömästi kuolemaan, se on hirvittävä kuoleman pelko. Hän sanoi, että se lähtee kyllä heti, kun hän saa Jeesukselta synnit anteeksi, sen jälkeen ei tarvitse pelätä kuolemaa. Ja Niina laittaa puhelimen äidin korvaan ja siinä sitten kerron hänelle lyhyesti evankeliumin ja sitten huomasin, että hän hengitti hyvin levottomasti ja tällä tavalla näin. Mutta sitten kun olin hitaasti rukoillut ja sanoin, että ajatuksen tasolla vaan riittää, kun rukoilen. Kun rukoilen ja julistan sinulle Jeesuksen nimessä veressä synnin anteeksi, siinä hetkessä sinä vaan uskot ja luotat siihen, että Jeesus antoi sinun syntisi anteeksi. Ja niin tein. Rukoilin syntisen rukouksen. Ja tiedättekö, sen rukouksen jälkeen, ihan siellä toisessa päässä, niin tuli ihan niin kuin semmoinen rauha ja semmoinen lepo ja sitten ihan niin kuin sen hengityskin tasantui ja kaikki. Ja se oli niin onnellinen tämä henkilö sitten, kun tuota, hän näki, että äidissä tapahtui ilmiömäinen muutos, että eräs henkilö oli soittanut hänelle, niin hän oli sanonut, että on se ihmeellinen legenda tuo Närhi Timo, että kun se auttoi mun mutsi, että ei se helvetti, vaan se pääsi taivaaseen. Ja tällä oli niin valtavan iloinen ja onnellinen siitä, että äiti tuli uskoon, että nyt hän ei tarvitse enää kantaa sitä huolta, että äiti menisi kadotukseen, vaan menee taivaaseen Jeesuksen luokse. Jumala tekee kuinka ihania asioita. Noustaan Jumalaa kunnioittaa yhdessä ylös ja kiitetään ja ylistetään Jeesusta siitä, että hän pystyy Finnaari-koneessakin kohtaamaan ihmisiä ja koskettamaan ja parantamaan ja antamaan syntejä anteeksi. Halleluja Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kunnia Jeesukselle, Kristukselle, Jumalan pojalle. Halleluja. Lauletaan yhdessä tässä, ihan suljetaan hetkeksi silmät. Jumalan läsnäolossa, Jumalan voima on täällä, Pyhän Hengen voima on täällä, Jeesus, voimauttaja on täällä. Ja nyt me lauletaan yhdessä halleluja kuoroa vaikka pari kertaa, nyt te varmaan osaatte sen.